Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa kiireiseen tulospäivään tänne Ruoholahden analyysitehtaalle. Käydään tässä livessä Nesteen Q3-tulosta läpi. Se tulee tuossa noin 5 minuutin päästä. Ehditään pikaisesti käymään ennakko-odotukset. Tässä on vähän kiireinen aamu, kun muutama tai toinenkin tulos osui itsellä tähän aamuun, eli Sanoman tulos, niin lyhyet ennakko-odotukset ja pikaisesti käydään raportin läpi. Pitää vielä palata Sanoman aamukatsauskommenttia viimeistelemään. Jos lähdetään tuttuun tapaan liikkeelle tulosodotuksista. Nesteen kohdalla me seurataan vertailukelpoista käyttökatetta, mitä yhtiö itsekin seuraa. Sen osalta konsensusodotukset on noin vertailukauden tasolla 989 miljoonassa. Me ollaan sen alapuolella pikkusen. Mikä tulosta tässä Q3:lla on tukenut jälleen, on toi öljytuotteiden varsin vahva kokonaisjalostusmarginaali. Eli tässä viime vuosina, jotka on seurannut Nestettä aktiivisesti, muistaneet, että toi bensan ja dieselin marginaalit on ollut aika korkeilla tasoilla. Välillä nähtiin vähän laskuakin, mutta sitten taas Q3:lla noustiin erittäin korkealle tasolle ja Nestehän päivitti sitä ohjeistustakin sen osalta tuossa kesän loppupuolella. Sitten jos mietitään uusiutuvia tuotteita, mitä markkina kuitenkin seuraa erityisen suurella mielenkiinnolla, niin siellä pikkusen odotetaan myyntimäärissä kasvua tässä Q3:lla, eli se Yhdysvaltojen yhteisyritys on odotettavasti tehnyt volyymeja tässä Q3:lla, mitä sitten vertailukaudella ei vielä ollut. Sieltä pitäisi tulla kasvua, minkä lisäksi sitten myös myyntikatteen kehityksen pitäisi olla ollut suotuisaa. Nestehän ohjeisti 800-900 dollarin myyntikatetta. Ja konsensusodotukset on noin siellä sen haarukan keskikohdalla. Miten sitten markkina tällä hetkellä erityisen mielenkiinnolla seuraa? Tuloksen lisäksi on tietenkin se, mitä sanotaan uusiutuvista tuotteista ja sen Singaporen uuden investoinnin ylösajosta. Siinähän on ollut pikkusen haasteita tässä viime aikoina, eli pari kertaa on jouduttu vähän himmailemaan, korjaamaan laitteita ja kalibroimaan ylösajon tahtia, että odotuksia on sinänsä vähän painettu alaspäin. Esimerkiksi tässä nyt viimeisimmässä tiedotteessa hän sanoi, että Q4:ltä menetetään noin 100 000 tonnia volyymeja suhteessa siihen, mikä oli aiempi suunnitelma. Tämä on ihan tyypillistä, kun puhutaan erittäin suuren mittakaavan investoinneista. Nämä ylösajat ei tavanomaisesti mene ihan lineaarisesti ja tämmöistä voi sattua. Sinänsä mitään suurempaa vahinkoa tässä ei ole tai mitään odottamatonta tapahtunut, mutta totta kai markkina nyt seuraa tarkkaan sitä, että mitä sanotaan siitä, että koska odotetaan pääsevän täyteen tuotantovauhtiin. Tai aiemminhan on puhuttu siitä vuoden vaihteesta ja nyt varmaan sitten saadaan päivitetty kommentti sen suhteen, että missä tahdissa siinä ollaan. Totta kai sitten, vaikka tämä nyt on varmasti se yksi isoin tekijä, tämä Singaporen eteneminen, niin päivitetyt kommentit siitä, että mitä Q4:lle ohjeistetaan, eli sekä uusiutuvien tuotteiden myyntimääriä että marginaalia, niin näitä markkina seuraa. Siellä pitäisi näkymän olla kuitenkin Q4:lle ihan kohtuullinen, huolimatta siitä, että vähän tuossa Singaporen haasteessa menetetään volyymeja suhteessa aikaisempiin odotuksiin, mutta kuitenkin sen ylösajon ja sitten tuon Yhdysvaltojen yhteisyrityksen ansiosta, niin pitäisi volyymikasvua tulla Q4:llä. Samaan aikaan sitten öljytuotteissa on nähty, että etenkin toi bensan marginaali on tullut erittäin voimakkaasti tässä viime aikoina alas, joten se marginaalinäkymä ei ole ihan yhtä hyvä Q4:lle kuin mitä se nyt esimerkiksi tässä Q3:lla oli. Toisaalta samaan aikaan dieselmarginaali on ollut edelleen varsin korkea, et ei sieltäkään mitään erityisen vaisua marginaaliohjeistusta pitäisi tulla, mutta kun verrataan sitten tähän Q3:n oletettavasti erittäin korkeaan tasoon, niin selkeä lasku sieltä on odotettavissa, mutta kaiken kaikkiaan niin
pidempään perspektiiviin, jos vertaa, niin ihan kohtuulliset edellytykset myös öljytuotteessa Q4:lle. Kello löi tasan 9, katsotaan jos löytyy täältä uutistulvan ja tiedotetulvan seasta Nesteen raportti. Tuolta löytyy. Jaha, linkki ei toimi. Toinen linkki toimii onneksi. Kolmas neljännes lyhyesti. Vertailukelpoinen käyttökate 1,047 miljardia. Eli siinä ainakin mentiin selkeästi yli odotuksien. Uusiutuvien tuotteiden vertailukelpoinen myyntimarginaali $912 tonnilta, eli sekin meni yli odotuksien ja ohjeistuksen. Öljytuotteiden kokonaiselostusmarginaali $26.9 barrelilta, eli sekin meni yli odotuksien. Vaikuttaa siltä, että molempien divisioonien tulos on mennyt yli odotuksien. Käydään katsomassa kuitenkin ne näkymät ja mitä sanotaan sen osalta, ennen kuin pureudutaan tarkemmin tuohon tulokseen. Näkymä maailmantaloudelle epävarma korkean inflaation alentuneiden kasvuodotusten ja jatkuvan geopoliittisen epävarmuuden seurauksena. Epävakauden odotetaan pysyvän korkeana öljytuotteiden ja uusiutuvien tuotteiden markkinoilla. Uusiutuvat tuotteet segmentin uusiutuvan diesel ja uusiutuvan lentopolttoaineen myyntimäärän odotetaan olevan neljänneksellä jonkin verran pienempi kuin vuoden 2023 kolmannella neljänneksellä. Täytyy katsoa se Q3:n toteama, mutta tuo vaikuttaa vähän pehmeältä. Myyntimäärään vaikuttavat suunnitellut huoltoseisokit Martinezissa ja Rotterdamissa neljännellä neljänneksellä. Singaporen uudella linjalla tavoitteena saavuttaa noin 75% kapasiteetin käyttöaste vuoden 2023 loppuun mennessä ja tuottaa uusiutuvaa lentopolttoainetta myyntiin vuodelle 2024. Eli Singaporen linja ei pääse täyteen vauhtiin tämän vuoden loppuun mennessä. Tässä ei nyt toisaalta sanota myöskään, että koska sitten päästäisi korkeampaan käyttöasteeseen. Mahdollisesti tämän päivän tulospuhelussa siitä varmaan keskustellaan ja ainakin paljon kysellään, katsotaan mitä yhtiö sanoo. Mutta pikkusen näyttäisi maali siirtyvän siellä. Tämänhetkisten näkemien perusteella Nesteen neljänneksen vertailukelpoisen myyntimarginaalin otetaan pysyvän erittäin vahvana ja olevan $800-900 tonnilta. Eli uusiutuvissa hyvä myyntikatteen näkymä lyhyelle tähtäimelle. Sitten öljytuotteiden kokonaiselostusmarginaali on matalampi kuin kolmannella kvartaalilla ja myyntimäärien suunnilleen samalla tasolla kuin edellisvuoden vastaavalla jaksolla. Öljytuotteiden osalta ei mitään yllättävää, joskin tietenkin sit, kun sanotaan vain matalampi, niin vaihteluväli on iso, mutta tämä nyt sinänsä oli varsin odotettua, kun on nähtävissä se, miten ne tuotemarginaalit on kehittynyt viime aikoina. Niiden osalta on toki hyvä muistaa, että erittäin volatiileja tällä hetkellä, joten se mitä sanotaan tässä kvartaalin noin puolessa välissä tai vähän ennen sitä, niin se voi myös tässä matkalla vähän muuttua. Se näkymistä, mennään nyt vielä katsoa tarkemmin, että mitä siellä segmenttitasolla tapahtuu. Jos katsotaan uusiutuvat tuotteet ja myyntimäärät siellä 823 000 tonnia äkkiseltään vaikuttaa olleen. Joo, se oli linjassa meidän odotuksien kanssa. Jos muistelee oikein, niin konsensus oli siellä pikkusen korkeammalla, eli sitä kautta olisin veikkaamassa, että konsensusodotukset on korkeammalla kuin mitä nyt sitten tavallaan näkymästä voisi arvioida tuohon Q4 myyntimääriin uusiutuvissa tuotteissa. Katsotaan vielä se uusiutuvien Q4. Neljän
odote, joo. Tuommoinen niin kuin 1 000 000 tonnia olen Q4 konsensuksen myyntivolyymiennuste, eli sinänsä toi jäänee siitä. Toisaalta uusiutuvien tuotteiden vertailukelpoinen käyttökate 545 tässä Q3:lla. Se oli tuntuvasti kyllä kuitenkin konsensusodotuksia parempi, eli tavallaan tuloskunto Q3:lla parempi uusiutuvissa ja sitten vähän vaisumpi näkymä Q4:lle. Katsotaan sitten öljytuotteiden osalta tämä Q3. Siellä ainakin niin kuin marginaali oli varsin vahva. Vertailukelpoinen käyttökate 472. Se taitaa olla aika odotettu suhteessa konsensukseen. Meidän ennustetta pikkusen korkeampi ton vahvan marginaalin osalta. Joo, eli jos tiivistetään tämä Q3-tuloskehitys, vertailukelpoinen käyttökate, odotuksia parempi, pikkusen yli konsensuksen siellä. Positiivista oli uusiutuvien suoriutuminen. Toisaalta sitten näkymissä volyymiennusteisiin tulee Q4:lle painetta tästä. Katetasolla ei mitään yllätyksiä. Varmasti markkina sitten miettii, sijoittajat miettii aktiivisesti, että milloin se Singapore olisi sitten päästäisiin käyttöastetta nostamaan tuosta 75%, mitä nyt sanottiin, että ollaan tämän vuoden lopussa. Tähän uskoisin, että jollain tasolla kantaa tai jotain sanotaan iltapäivän puhelussa, mutta se jää nähtäväksi. Kokonaiskuva raportista on ehkä, voisi sanoa, melko neutraali tai lievästi ehkä sinne niin kuin alaviistoon ottaen huomioon, että tuossa tulee varmasti uusiutuviin tuotteisiin pikkusen ennustelaskuja. Sanoisin kuitenkin, että tässä ennen tulosta jo konsensusennustet oli sanotaan epätavanomaisen levällään. Eli sinänsä en olisi yllättynyt, jos tämä konsensus ei tällä hetkellä ohjaisi markkinaa. Kurssihan on ollut varsin kovassa paineessa viime aikoina. Sinne on varmasti diskontattu jonkunnäköistä pettymystä tai odotettua konsensusennustetta odotettua vaisumpaa kehitystä lyhyellä tähtäimellä. Eli sinänsä en uskalla vetää suoraa johtopäätöstä tästä, että tämä aiheuttaisi selkeää painetta kurssiin tässä markkinassa. Noin niin kuin ylipäätään nyt reaktiot on ollut suhteellisen voimakkaita suuntaan tai toiseen, ylipäätään aika vaikea tässä markkinassa tarkkaan ottaa kantaa, mutta uskoisin, että konsensus ei kuitenkaan ihan suoraan yksi yhteen ohjaa tällä hetkellä kurssia. Kello on melkein 10 yli, mä lähden viimeistelemään sitä sanoman aamukatsauskommenttia. Toivottavasti tästä varsin pikaista livestä oli kuitenkin iloa. Meiltä tulee päivitetty neste näkemys ja raportti viimeistään huomenna aamulla. Palataan siis silloin.